No niin, tervettä persettä, se on Asatas täällä ja tervetuloa jälleen paskaan pelivideoon. Viinasottivideo. En muista milloin viimeksi tehty, niin... Taas tän näitä videoita taas. Tänään on tämmönen Hattigno House. Blended Scotch Whisky, eli varmaan melko samanlaista kuin se, se Highland Bird, mistä mä tein videon joskus. Onko se nyt ikinä oli? Olisiko se ollut vuonna miekka ja kivi? Iso-askilasi. Ei ole kyllä viskilasi kyseessä, mutta... No. Ei jos viskilasi. Tuossa on jäitä, jos on iso lasi. Niin. Haju on 6/7. Ja... Niin, maistamme nyt tätä paskaa. Hyvin vittu. En pysty juomaan tuota yhdellä. Ei, tai nyt olla herkkuviski tämä. Tämä Huntington House kuivana. En tiedä, mutta sienet ovat herkkuamme. Täällähän on säilykekki. Näemme. No siinä on semmoset pokkaalit sitten, jos jano yllättää, niin... Tää on hyvä talvella 30 pakkasella, niin juoda. Tumppeja haastella. No niinku hyviä keuhkoille ja makunystyröille. Sinnehän se meni. Mutta ei ole kauaa sisällä tämä. Semmosta. Joo, tämä on kyllä varsin paskaa. Hyi helvetti, mitä paskoa. Mutta perkenen viimeinen kerta sotamme. Tässä on sen sijaan hyvää juomaa. Pirkan laagerinaageri. Joo, ei tuota voi kyllä nappesti juoda, kun se makuu kun yllättää. Niin... Vaikkei nielasta. Selvästi. Niin, semmoista se on. Mutta hei, aina on myötä sitten. Ja tämä video on tehty kaupassa yhteydessä Petter Steelin kanssa. Sain tätä tämmösen... Tätä on hyvää läskiä pistää persille. Näinpä. Tosin tällä on vähän vaikea sytyttää, koska mä oon takkaa varten. Mutta... Kaipa se täällä jotenkin syttyy. En jaksanut lähteä ostamaan normisytkäriä, mitä tätä käy. En tiedä mitä odotit tätä videolta, mutta tämmönen paska, kuten aina. Laadukasta juomaa ainakin. Juomathan menivät tuonne. No vähän uraa. Tuonne Esan haaraväliin. Mikä on paras rinkuloinen tekemisessä, mutta. Tämä ei ollut kyllä mikään paras mahdollinen. Vaikka sitä tuon sen jonkun hirven kusta, luultavasti. Tuossa semmonen on, en ymmärrä miksi siinä muuten olis. Sä näyttäkin tämmöstä niinku... Vähän tuommoista... Lientä. Tuommoista, että ei oo juotu ihan tarpeeksi, kun tulee tuon väristä, mutta... Mutta eiköhän se kusta ole. Todennäköisesti. Kyllä. Nyt olisi pelivideota tulossa niin mahdollisimman paljon kuin pystyn tekemään. Ei ole oikein ollut kiinnostusta tehdä videoita, mutta kyllä tämä voisi aina ruveta vähän enemmän tekemään.
vähän kovempaa. Ja aina voi laittaa ehdotuksia videoihin ja että mitä helvetti ikinä sitten haluattekaan nähdä. Ja Rinkulota yritti. Tsepä. On vähän... Ei tällä pysty, kun tämä on niin kosteita. On kuiva ilma. Vapeilla on muutenkin parempi tehdä niitä. Oh shit. Sato kaatamalla täällä Kuopiossa vähän, mutta... Aika hyvää sää täällä. Näitä loppukesän kautta syksyn alun parhaita kelejä. Kyllä täällä lämmintä kuitenkin on, ja eilenkin oli tosi hyvä keli. Sillä elokuulla on ollut ihan hyviä kelejä, että ulkonakin on muuten ihan käynyt. Mutta sitten kun tulee marraskuun, niin sitten ei ole hirveästi. En suosittele ostamaan Parmalin punaista. Jos Veikko siltä, koska katsot videota ja sanot, että kannattaa ostaa, niin vittu ei kannata! Hyi helvetti, mitä paskaa. Siitä ei tässä saa edes niksoja. Siis, mitä sun päässäsi liikkuu, kun sinä ostat Parmalin punaista? No ei vaan. On ainakin parempi kuin Lesterfieldi. Että... Lesterfieldi. Niin... Winchesterfieldi, se ei ole kyllä. Ihan paras röyki. Milloin haluaa tehtyä pilvenmaisteluvideota? Hyvinhän niitä tässä loppukesästä ei saanut. LD Superstrain vai mikä se on? LD Superstrain. Lamar Davis Organic Products. Fresh from the Wild. Finest shit of Los Santos. 7 minuuttia kuvattu. Sitten on. Kiitos vaan, kun tulitte kärsimään tähän paskan videoon. Ja älkää ostako viskiä, ostakaa mieluummin vaikka mausettuja liköreitä. Suosittelen jekkua tai salmaria, mutta en suosittu tuota paskaa. Tämä on siis 0,5-5. Mä oon sanonut ihan suoraan, että voin ihan rehellisesti sanoa, että ihan rahan hukka oli 12 € maksuen paskasta. Kun mä voin itse vessanpönttöön kustaa, saatana, niin miksi minun pitää tämmöstä vittu kustaa, saatana? Näinpä. Tai hei, kiitos kun katsotte videon ja nähdään taas sitten varmaan pelivideon merkeissä ensi kerralla. Joten moro moro! Hold the gun!